todella hauskaa tulla puhumaan tälle joukolle, joka on selvästi kiinnostunut aiheesta ja sali on täynnä. Mun tietysti tämmönen niin kun lempilapseni on tää lihavuus. Ja mä käsittelen tätä ruokaympäristöä nimenomaan siltä kantilta, miksi se houkuttelee meitä saamaan liikaa kaloreita. Sillä on kuitenkin muunkin terveyden kannalta tietysti paljon merkitystä, koska yleensä kaloreiden mukana tulee muutakin epäterveellistä. Usein suolaa, sokeria ja niin edelleen. Että jos kaloreita pystytään vähentämään, niin yleensä ruoka muuttuu myös muutenkin terveellisemmäksi. Tämä ruokaympäristö on ehkä teille vähän outo sana. Sitä käytetään hyvin paljon niin kuin alan kirjallisuudessa, on food environment. Sillä käsitellään hyvin laajasti, se käsittää hyvin laajasti kaiken sen, mitä, niin kuin, mitä liittyy ruokaan. Tässä on pikkusen näitä tämmöisiä teemoja, mitä siihen liittyy. Nyt mä pyytäisin teitä, että keskustelette minuutin pari vierustoverinne kanssa siitä, miten viimeisen 30-40 vuoden aikana meidän ruokaympäristömme on muuttunut. Olkaa hyvä ja aloittakaa. Hyvä yleisö. Oli niin kiinnostava tehtävä. Tuntuu siltä, että minun ei tarvitse puhua ollenkaan. Te voisitte puhua koko ajan tästä aiheesta. Selvästi puhuttavaa siis riitti, eikö niin? Ja tämä 30-40 vuotta niin kun on sen takia tässä, että noin 1980-luvun taitteen tienoilla kaikissa teollisuudessa maissa rupesi lihavuuden yleisyys niin kun selvästi jyrkästi lisääntymään. Mä kerron nyt sitten tämän ruokaympäristön vaikutuksesta tähän kaloreiden saantiin siis pääasiassa. Mä avaan kuitenkin vielä tällä kuvalla. Mä en halua kertoa pelkästään, että miten se vaikuttaa, vaan mä yritän selittää myös, miksi se vaikuttaa meihin sillä tavalla tämä ruokaympäristö. Ja pikkusen peilaan sitten tähän ihmisen ruokahalun säätelyyn ja nythän ihmislaji on ollut, tai ihmissuku, siis homo-suku, on ollut maapallolla ainakin 2 miljoonaa vuotta. Sen aikana tietysti tämä fysiologia on kehittynyt niin kuin täydellisesti niin kuin sopeutumaan niin kuin tämmöisiin oloihin, metsästäjäkeräilijän oloihin. Ja tämä mahalaukku säätelee meidän kylläisyyttä. Aivot tietysti on siinä hyvin monimutkaisella tavalla sitten vielä mukana. Mutta ongelmana on se, että nämä viimeiset 10 000 vuotta ei ole tätä oleellisesti muuttanut miksikään. Että meidän mahalaukkomme on sama kuin näillä kivikouden ihmisillä, ja tämä säätely toimii niin kuin hyvin samalla tavalla kuin silloin. Siihen aikaan niin syömisen sai alkuun tämä kansainvälinen kirjallisuus käyttää sanaa internal cues, eli sisäiset vihjeet tai sisäiset syyt. Oli ravinnon puutetta ja kunnon nälkä, niin sitten piti sitä ravintoa lähteä etsimään. Tänä päivänä siinä on sitten nämä external cues niin kuin pääosassa. Ympäristö hyvin paljon ohjaa sitä, mitä me syömme. Nyt mä lähden sitten tätä ympäristöä pikkusen perkaamaan muutaman tämmöisen teeman
kautta. Tässä on musta hauska otsikko tällä meidän seminaarilla, sitä syöt, mitä näet. Ja mä palaan tähän vähän myöhemmin, tähän teemaan, koska sekin tosiaan vaikuttaa tutkimusten mukaan. Mut ensimmäiseksi mä puhun tästä ruokien energiatiheydestä, koska sillä on ihan oleellinen merkitys sille, miten paljon me saadaan kaloreita. Tämä tiheys siis tarkoittaa, niin kuin tässä on, kuinka monta kilokaloria 100 grammaa kohti. Niin kuin on. Ja mä näytän teille erilaisten tutkimusten tuloksia sitten tässä, niin kuin, ja tässä on ensimmäinen. Tämä on musta sellainen käänteen tekevä koe, joka tehtiin jo parikymmentä vuotta sitten. Ihmiset söi pari viikkoa sellaista ruokaa, jonka tiheys oli tämä. Sitten pari viikkoa tätä ja pari viikkoa tätä. Ja tässä haluttiin nimenomaan energiatiheyttä pelkästään sen vaikutuksessa selvittää. Sen takia syötiin sama meny, samoja ruokia. Ne maistukin hyvin samanlaiselle. Mutta tutkijat oli salaa lisännyt näiden energiapituruutta sitten näillä viikkoina. Tässä tapauksessa se tehtiin rasvaa lisäämällä ruokaresepteihin. Koekeittiössä, kun nämä tehtiin siellä laitoksessa, niin sitten lisättiin rasvaa niin, että nämä energiatiheys, tässä on noin 50 kilokaloria 100 grammaa kohti näiden ääripäiden ero, siis energiatiheydessä. Nämä söi siis, annosteli itse lautaselle aina ruokaansa ja söi ruokahalunsa mukaan itsensä normaalin kylläiseksi. Grammoissa ihan sama määrä ruokaa kaikki. Ja tämä liittyy nyt tähän meidän ruokahalun säätelyyn, mitä suurimmassa määrin. Tällaisissa oloissa meillä on taipumus syödä hämmästyttävän sama määrä ruokaa, koska sen kylläisyys tulee tästä ruoan määrästä. Se liittyy tähän mahan toimintaan. Kun ruokatorvesta tulee tänne mahaan tavaraa, se venyttyy ja tämä venytys sitten aiheuttaa tämän kylläisyyden. Se tämmöistä vakuushermoa pitkin sitten tulee aivojen viesti, että nyt on maha aika täynnä, on aika lopettaa syöminen. No se pysyy mahassa sitten melkein kaikki puolisen tuntia. Sitten se rupeaa tyhjeneen tänne ohutsuoleen. Ja maha tosiaan, niin kuin se venytys niin kuin vähenee. Tässä vaiheessa tietysti ei ole mitään järkeä vielä syödä, koska maasta tulee ruokaa joka tapauksessa suoleen. Sen takia niin tähän kylläisyyteen on kehittynyt nämä kylläisyyshormonit. Kun tänne tulee tavaraa, ravintoaineita, sieltä erittyy kylläisyyshormonia verenkiertoon. Ja verenkierron kautta se vaikuttaa tuonne aivoon ja ilmoittaa, että maassa on vielä tavaraa, ei kannata vielä ryhtyä syömään. Sitten vasta muutaman tunnin kuluttua niin rupeaa ruokahalu sitten heräämään. Mutta tämä operoi hyvin suuresti siis ruoan määrällä. Ja mahalaukulla ei ole mitään keinoa aistia tätä kalorimäärää ja tätä energiatiheyttä. Ja näin ollen nyt kun muistatte, että sama määrä syötiin, niin kalorimäärät on ihan eri. Kun on energiatiheitä ruokaa, niin mahalaukullisessa on enemmän kaloreita. Eikö se ole yksinkertaista ja loogista? Tässä on hämmästyttävän iso ero näillä tiheyksillä. 870 kilokaloria on ääripäiden ero. Jos tämmöinen ylimäärä on joka päivä, niin ihminen lihoo noin keskimäärin ehkä parikymmentä kiloa tällä niin kuin tämmöisellä ruoalla. Näiden koehenkilöiden paino pikkusen tuppasi putoamaan siellä tämän parin viikon aikana. Tai siis tällä jaksolla. Täällä se nousi aika reilusti. Tässä ei tapahtunut oikein mitään. Ja tästä ja muistakin tutkimista voidaan päätellä, että semmoinen painoneutraali, vähän lainausmerkeissä, niin energiatiheys on suunnilleen tässä välissä. Silloin voidaan syödä normaalisti kylläiseksi. Ei tule liikaa kaloreita eikä liian vähän. Kiinnostavaa on, että Suomesta ilmestyi ihan hiljan tämmöinen gradutyö, jossa oli
Kelan laihdutuskurssilaisia tutkittu 4-5 vuotta myöhemmin ja selvitetty heidän ravinnon käyttöönsä. Osalla paino oli noussut näistä tämän seurannan aikana, osalla ei ollut. Ja tässä nähdään nämä kiinteiden ruokien energiatiheydet sitten sen aikana. Näette, ne menee aika hyvin tähän haarukkaan niin kuin myös tässä. Ja tässä nyt on sitten, jos mennään tähän ruokaympäristöön, niin mahalaukkuun nyt tulee sitten ruokaa. Perinteiset suomalaiset ruuat, ne on aika lähellä tätä painoneutraalia, noin useimmat oikeastaan tässä. Tässä on einesruoka, tämä on mummon lihapullat tai lihapyörykätä perunamuusi ja vähän asviksia tuossa, niin se on ihan tässä painoneutraalissa haarukassa. Jos syödään jälkiruoksi vielä jogurttia, niin mahalaukkuun tulee 560 kilokaloria. Nyt sitten otetaan nykyisessä ruokaympäristössä olevaa aika suosittua ruokaa, kaksinkertainen energiatiheys näillä. Ymmärtää ilman muuta, että kun nämä menee mahalaukkuun ja tullaan kylläisiksi, niin kaloreita tulee sitten tietysti selvästi enemmän tässä. Tässähän tämä ero on peräti 400 kilokaloria. Näitä ruokia mä oon mielessäni miettinyt, että nämä on tämmöisiä tulokasruokia. Koska mä oon vanha, mä oon nähnyt tämän kaiken. Mun nuoruudessa ei ollut tämmöisiä, nämä on tullut sen jälkeen, on tämmöisiä tulokasruokia. Ja nyt ruokaympäristön kannalta on tietysti ongelmallista, että näitä on tietysti hyvin paljon monenlaisia. Tässä on muutamia esimerkkejä. No pizzat nyt ei ole kovin äreitä, mutta kuitenkin menee selvästi niin kuin painoneutraalin yli. Ja sitten on näitä erittäin energiatiheitä ruokia, jotka on nimenomaan tullut tässä 70-luvun jälkeen. Tämmöisiä napostelupaloja, jotka on siis samaa luokkaa kuin suklaa. Ja tässä esitettiinkin näitä, että sitten nämä murot ja muut, niin niitäkin on, tämä energiatiheys on hyvin suuri. Mä vielä näytän tämmöisen, näitä kaloreita voidaan myös laimentaa. Ja tää on jälleen tutkimus ja koe, jossa on lounas ja päivällinen rakennettu niin, että tässä on tää energiatiheys. Henkilöt on syönyt sen, ne on tullut sitten viikon päästä uudestaan syömään lounan ja päivällisen. Syö ihan samanmakuista ja samanlaista ruokaa ja tutkijat on salaa pienentänyt sen energiatiheys. Laimentanut sen energiatiheyttä, pienentänyt sitä. Miten te pienentäisitte ruokien energiatiheyksiä? Tämmöisten siis niin kuin oikeiden aterioiden energiatiheyksiä. Miettikääs puoli minuuttia omassa mielessäni sitä. Tämä on mahdollista ja näin varmaan kotona voisi tehdä. Myös ammattikeittiössä opetuksestani. Hyvä. Tässä ei voinut tehdä, koska nämä piti näyttää ihan samoita nämä ruuat. Että tämä on se, niin kuin se oli. Ei eroa. Hyvä. Mutta oikein suuntainen. Tässä tapauksessa jauhettiin kasviksia reseptejen sekoon. Varmaan tiedätte, paljon kasviksissa on niin kuin vettä. Varmaan useimmissa on 9% tai enemmän vettä. Siinä on niin paljon vettä, että sinne ei mahdu paljon mitään kaloreita enää. Sen takia niin energiatiheys on hyvin pieni. Kun niitä lisätään, niin ne laimentaa siis tehokkaasti. Nämä jauho sinne näitä kasviksia. Jälleen sama ilmiö. Samat määrät ruokaa grammoissa. Nyt tässä sitten nähdään, että kalorit tietysti vastaavasti sitten väheni. Tässä on yli 400 kilokaloria väheni niin kuin kahdella aterialla päivässä, niin tämä kaloreiden saanti tämmöisellä pienellä tempulla.
No sitten tämmöinen arkipäiväinen. Yleisöluennolla mä en usein kysynyt, että kuinka moni on kuullut tai tietää, mikä on lautasmalli. Melkein joka ikinen käsi tuota nousee. Täälläkin naureskellaan sen mukaan. Sen, niin kuin kaikki varmasti on kuullut sitä 100 kertaa sen lautasmallista. Se on musta suorastaan nerokas nyt, kun ymmärtää tämän energiatiheyden ja tämän laimentamisen. Niin se on tosiaan yksinkertainen keino laimentaa lautasellisen energiatiheyttä. Mä kerran mittasin ja laskeskelin, kun mä ostin einespyttipannun. Ja jos se oltaisiin pantu lautaselle sellaisenaan, se koko annos, tai sitten puolet ja puolet tätä kasvista, niin tällä lautasmallia käyttäen, niin se energia, mikä meni sinne sisään, niin oli yli 200 kilokaloria vähemmän. Se oikeasti siis laimentaa reilusti näiden ruokien energiatiheyttä. Jos ajatellaan ruokamuutosta, niin onhan ruokaympäristössä tapahtunut myös hyvän suuntaisia muutoksia, nimenomaan täällä kasvispuolella. Valikoima on runsas ja tähän puoli on tietysti kehittynyt samaan aikaan kuin muut. Mutta sen ruokien energiatiheydellä on ihan ratkaiseva merkitys siihen, mitä me saadaan kaloreita päivittää. Seuraava teema. On nestemäiset kalorit. Kaloripitoiset juomat. Tämä energiatiheys koskee vaan kiinteitä ruokia. Mä kerron kohta miksi. Näittehän tämä energiatiheys on hyvin vähäinen noin näillä arvoina katsoen. Siis noin 40 kilokaloria 100 grammaa kohti. Tässäkin on tämmöisiä tulokaslajeja. Näitä ei ollut mun nuoruudessa. Nämä on tullut vasta tuolla vanhuuden kynnyksellä Suomeen, nämä energiajuomat. Nyt kun me muistatte sen mahalaukkukuvan, niin se kylläisyys tulee siitä, kun mahalaukku venyy. Nesteet menee nopeasti maasta läpi. Ja sen takia mahalaukku ei voi venyä niistä. Tässäkin voidaan ajatella kivikauden aikaa. Silloinhan ainoa tämmöinen energiapitoinen juoma oli äidin maito. Ja kuvitelkaa nyt kivikauden metsästäjä, joka lähtee metsästämään nälissään jotain. Hän tulee purolle ja sammuttaa niin kuin janonsa siinä juomalla vettä. Jos hän tulisi vedestä kylläiseksi ja menisi tyytyväisenä kotiin, niin eihän sitä mitään tulisi. Hänen pitää saada ravintoa. Ja sen takia evoluutio on johtanut siihen, että vedestä ei saa tulla kylläiseksi. Ongelma on nyt sitten se, että mahalaukku, nämä on hyvin vesimäisiä ja mahalaukku niin kuin pitää näitä hyvin niin kuin vetenä. Ja näistä ei tulla kyllä siis kovinkaan paljon. Tästä on yksi koe kanssa tässä seuraavana. Tässä on koehenkilöt tulee 5 kertaa ruokalaboratorioon syömään herkullista pastaruokaa. Ensimmäisellä kerralla ei ole mitään juomista, vaan katsotaan sitten paljon. Ihmiset syö, kun ruokahalunsa mukaan annostelee itse lautaselle ja syö pastaa. Sitten juodaan vettä vajaa 2 lasia sen aikana. Ei mitään efektiä. Jos syödään kevyt kolaa, ei mitään efektiä. Sitten kun syödään sokeripitoista, täällä on siis kalorit, niin kalorit nousee noin 100 kilokalorin verran. Ja sama juttu tällä täysmehulla. Vaikka se tietysti, sillä on vähän sellainen terveellinen leima, ja se onkin tietysti terveellisempää varmaan kuin pelkkää tämmöinen sokerilimonaadi. Siellä on vitamiineja ja tämmöistä muuta, mutta kaloreiden kannalta niin ne on niin kuin samalla viivalla. Neste kuin neste. Tähän liittyy sitten, mä näytän tähän väliin vielä, mitä
Hetkinen vielä. Vähän näitä trendejä, että kuinka, miten nämä juomien kulutus on Suomessa muuttunut. Ja 85 alkaen on tämä on tämmöinen tietystä valtion ravitsemusneuvottelukunnan tutkimuksesta, niin nousua on ollut aika paljon. Sitten se on tasaantunut tänne 2000-luvulla. Tästä puuttuu energiajuomat, joita 2010 oli noin 10 miljoonaa litraa, tänä päivänä varmaan paljon enemmän vielä, että vähän suurempi varmaan tuo pylväs olisi, jos ne olisivat se mukana. Ehkä vielä suurempi ongelma kuin tämä yleinen nousu niin on tämä, että suurissa määrissä ostettuna nämä on erittäin edullisia. Ja tämä on varmaan ehkä tekin naapurinne kanssa tai keskustelitte siitä, miten annoskokojen nousu on semmoinen yksi ruokaympäristön suuri trendi ollut viimeisellä vuosikymmenellä. Ja se koskee erityisesti näitä juomia. Ja kuluttamista ohjaa tietysti hyvin suuressa määrin sitten hinta, että miten saadaan vastinetta rahalle. Ja tässä nähdään sitten, että kostaa paljon tavaraa, niin saa erittäin halvalla sitten erittäin pienellä litrahinnalla näitä. Tämä annoskoko, sen merkitystä on tutkittu hyvin paljon myös, mitä se vaikuttaa meidän syömiseen. Ja mä näytän pikkusen esimerkkiä siitä seuraavaksi. Tämä on tehty aidossa ympäristössä ravintolassa. Tutkijat teki ravintoloitsijan kanssa diilin, kun siellä oli tämmöinen normaali vastaannos, mitä myytiin. Että ne kootaan sitten näitä annoksia syöneiden niin kun tarjottimet kootaan keittiö ja tutkijat punnitsevat niitä ja näin ja seurataan paljonko tulee syötyä sitten niin kun näistä. Ja sitten seuraavalla viikolla nostettiin 50% annosten kokoa ja katsottiin mitä tapahtuu. Tämä on siitä julkaisusta, se näyttää mustavalkoisessa kuvassa näin. Tästä normaali annoksesta keskimäärin syötiin noin monta kaloria ja isosta annoksesta 200 kilokaloria enemmän. Oli kiinnostava, että nämä useimmat näistä asiakkaista ei huomannut mitään. Ne vaan söi tyytyväisenä itseensä niin kuin kylläiseksi. No, tämä on nyt suuri poikkeus siinä, kun tuossa esimerkkejä oli tässä energiatiheysjutuista, että syödään sama määrä ruokaa, kun nämä ruuat on saman makuisia ja samoja menyitä, niin silloin on taipumus syödä niin kuin aina sama määrä ruokaa eri päivinä. Tämä ruokahalu venyy suuresti sitten muissa olosuhteissa ja tämä annoskoko on semmoinen, joka venyttää sitä hyvin, hyvin niin kuin vapaasti. Että on aika suhteellinen tämä kylläisyyden käsite kuitenkin. Tässäkin voidaan ajatella niin kuin kivikauden oloja. Että jos ruoka on ollut runsaasti, on ehdottoman edullista olla syödä sitä tavallista enemmän. Ei tiedä, onko huomenna ruokaa tai ensi viikolla ruokaa. Ja pienen lihominen niissä oloissa on ollut varmaan hyvin vaan hyödyllistä. Et joku tässä aivoissa niin kuin, sitten ohjaa tätä asiaa, niin kuin, että suurista annoksista syödään enemmän. Se ei välitä silloin niin näitä mahan venyttymissignaaleista, vaan tosiaan annetaan mennä. Tämä annosvaikutus niin kuin, se näkyy kaikkialla. Tässä on perunalastupusseja. Sitten tässä koehenkilöt, opiskelijat iltapäivällä söi ruokahalunsa mukaan välipalaksi kello 15 sitten perunalastuja eri kerroilla ja oli eri kokoisia pusseja sitten. Tässä nähdään paljonko kaloreita meni sitä sisään. Tämä ehkä olisi voinut olla vähän korkeampi, koska osalla niin kuin, menee tyhjeni kokonaan pussit. Näissä seuraavissa ei sitä tyhjennä pussit ole niin kuin, laisinkaan enää, mutta siitä huolimatta siis tämä annoskoko hämmästyttävässä määrin siis nostaa siis syömistä. Tämä on aivan mystistä, jos tämä olisi esimerkiksi ainoa tutkimus,
joka oltaisi julkaistu niin kuin tästä, niin mä epäisin vaan, että voiko tämä olla totta, mutta näitä on tullut hyvin paljon muitakin, että näin meidän aivomme ja me toimimme. Tässä ei olisi mitään ongelmaa, jos kävisi niin, että jos me syötäisiin tässä enemmän, niin seuraavalla aterilla söisimme vähemmän. Eikö niin? Se niin kuin korjattaisi päivän mittaan tämä asia. Tässä tutkimuksessa tarjottiin heille 3 tuntia myöhemmin tämmöinen päivällinen vapaasti ruokahalun mukaan, kun syötiin. Ja sitten katsottiin paljon kaloreita meidän sisään. Ei mitään eroa sitten, että mistä tahansa pussista oli syöty, niin sama määrä syötiin. Tämän annoskoon vaikutusta on tutkittu myös viikkojen kuluessa. Ja hämmästyttävää kyllä, niin sitä syödään viikosta toiseen enemmän isoista annoksista ja paino lähtee pikkuhiljaa nousuun. Sitä tosiaan tämä normaali fysiologinen ruokahalusäätely ei korjaa sitä niin kuin, ainakaan kuukauden sisällä lähde korjaamaan sitä. Tässä kun oli tästä perunalastusta, niin täällä on sama efekti, siis tämä annoskokoefekti. Saadaan edullisesti sitten, kun ostetaan isoja pussia. Ja kun katsoo ruokakauppaa, niin on monia ruokakauppaa, joista näitä ei löydy paljon ollenkaan, näitä pieniä, on pelkästään näitä, joka vaan kuvastaa sitä, että nämä menee varmasti kaupaksi, niitä on siellä tarjolla. Vielä yksi tämmöinen arkinen juttu, joka osoittaa vaan, miten voimakas vaikutus tällä on tällä niin koolla, ruoan määrällä. Tässä on 4 eri määrää pastaruokaa kulhossa. Ja koehenkilö tulee sitten 4 eri päivänä sitten ja ottaa kulhosta lautaselle ja syö ruokahalunsa mukaan. Tässä on kalorit. Jälleen siis otetaan lautaselle enemmän niin kuin isommasta ruokamäärästä. Tämä annoskoosta. Vielä pari teemaa tässä näin. Yksi, en tiedä tuliko teidän keskustelussa tästä ruokaympäristön muutoksesta, yksi on se, että tämmöinen vaihtelevuus, valinnanvara ja vaihtelevuus on kasvanut hyvin paljon. Sitäkin tietysti on tutkittu ja osoitettu, että mitä vaihtelevampaa ruoka on tarjolla, sitä enemmän me syödään. Tässä on yksi tällainen ihan aterioilla tehty juttu. Yksitoikkoista tai vaihtelevampaa ruokaa. Tämä vaihteleva ruoka ei ollut mikään buffet-pöytä, vaan se tarkoitti, jos oli tämä yksitoikko oli pelkkää aamupuuroa, niin tässä oli sitten jotain hiutaleita mukana ja vähän hedelmää ja niin edelleen. Ja tässä selvästi nähdään, että miten syödään vaihtelevasta enemmän. Tähänkin löytyy tämmöinen fysiologinen selitys, joka on mielestäni hyvin uskottava. Ja se liittyy tietysti noihin luonnonoloihin ja kivikoiden oloihin. Sen nimi on ruokalajikohtainen kylläisyys. Ihminen tulee yhdelle ruokalajille kylläiseksi, niin toista ruokalajia, toisen makusta ruokaa taas siitä huolimatta vielä maistuu. Uskotaan, että tämä on erittäin tärkeä tämän evoluution niin kuin järjestämä homma, joka ohjaa ihmistä syömään riittävän monipuolisesti. Saadaan vitamiineja, proteiineja ja muuta sitten, kun syödään monipuolisesti. Ja meidän jokapäiväisessä elämässä tästä tietysti tällainen kaikkien kokema esimerkki on jälkiruoka. Mulla on usein hyvin normaali kylläisiä pääruuasta, tästä tulee eri makusta jälkiruokaa, niin mielellään syömme sitä, eikö niin? Kivikaudelta peräisin tämäkin halumme. Nyt tämä vaihtelu, mä näytän muutamia esimerkkejä maasta ruokaympäristöstä. Perunalastut tuli joskus 70-luvulla Suomeen. Silloin oli vain yhtä lajia pitkään.
tässä on yhden ainoan valmistajan 17 eri makusta ja muotosta ja tätä muuta tämmöistä niin kuin veronlastua. Tietysti naposteltavia on tullut sitten paljon muutakin lisää. Ja näissä kaikissa on se yli 500 kilokaloria niin kuin 100 grammassa. Tämä on aika hämmästyttävää, koska tänne ei tarvitse liittyä ollenkaan makuihin, vaan ruoan vaihteleva ulkonäkö vaikuttaa tähän asiaan. Siitä esimerkki on karkit. Tämä on ensimmäiset osumat Googlessa, kun panin makeiset. Niin ei ole mikään sattuma, että se on näin kirjava tämä näkymä. Koska tiedetään, että jos annetaan lapsille pelkästään yhtenvärisen sinisiä karkkeja, ja verrataan sitten siihen, että annetaan tämmöinen kirjava karkki, niin kuin annos, niin tästä kirjavasta syödään selvästi enemmän. Tässä on aivan hämmästyttäviä musta semmoisia psykologisia asioita. Mä näytän seuraavan kokeen vaan, missä on lapsilla tehty tämmöinen, että on kirjavia karkkeja pantu tarjottimelle 6 eri rasiaan. Tai sitten pantu kukin väri erikseen niin kuin tarjottimelle. Tässä on sitten, paljon lapset keskimäärin siitä sitten söivät. 25% vähemmän tästä, mikä on oikeastaan odotettu tulos. Mutta merkisintä on se, kun näitä lisättiin entisestään, näitä rasioita, tuplattiin ne. Se ei enää sitten, tämä vaihtelevuus ei enää sitten näy täällä. Sama määrä, eli 8 keskimäärillä lapsilla. Sen sijaan, kun nämä on tällä tavalla organisoitu näihin ryhmiin, niin peräti 20 syötiin tästä. Näin. Ja täällä on viattomat lapset nyt sitten niin asialla. Tässä ei ole mitään tämmöistä laskelmointia ehkä tai mitään. Tämä on merkillistä tämmöistä psykologiaa. Eikä varmaan ole sattuma, että ruokakauppoihin on ilmaantunut tämmöisiä niin kuin lokerikkoja, joissa voi olla 40 tai enemmänkin näitä karkkilaatuja. Ja tiedetäänkin, että makeisten kulutus on noussut varsin rajusti. Mä en löytänyt mitään lukuja aikaisemmalta ajalta, mutta siis tässä välissä, siinä 15 vuodessa, niin niiden kulutus on lisätynyt 60%. Mä omassa lähikaupassa tein tätä tutkimusta, mittasin ruokahyllyjen niin kuin pituuksia. Ja tässä oli näitä hyvin energiapitoisia tämmöisiä naposteluruokia, niin löytyi noin monta hyllymetriä sitten kutakin. Nämä on kaikki siis teollisesti tuotettuja, maukkaita, houkuttelevia ruokia. Mä löysin yhden ainoan teollisesti tuotetun terveellisen ruoan. Tossa. Porkkana napostelupaloja. 0,4 hyllymetriä oli sitä. Sieltä löytyi muitakin terveellisiä tämmöisiä luonnon napostelupaloja vielä. Elikkä viinirypäleet ja pikkutomaatit. Mutta tämä pulma on se, että nämä on aivan ylivoimaisesti niin kuin, enemmän tarjolla sitten tässä on 50-kertainen ero siis näissä energiarikkoissa naposteltavissa verrattuna näihin muihin. No niin, seuraava. Tämä nyt on sitten tämä ruoan näkeminen ja läheisyys. Tässä on koe, jossa toimistotyöntekijöiden pöydälle on tuotu karkkia jollain verukkeella, vähän niin kuin kiitokseksi näin. Tässä on rasia, josta näkyy karkit. Ja se oli keskimäärin 8 kappaletta. Seuraavana viikkona oli semmoinen rasia, jossa oli kansi päällä, että niitä ei näkynyt. 4,5 kappaletta. Tämä Brian Wonsik, joka on paljon näitä tutkinut, hän käyttää tästä tämmöistä sanaa, että on seafood. Tämä näin. Tässä on ollut seafood, joka houkuttelee syömään. Jos nämä siirretään että se on täällä näin avonainen rasia, täällä 2 metrin päässä, niin
Oi. Mitäs se meni? Hei. Okei. Niin siitä syötiin sitten vähemmän kuin tästä vieressä olevasta. Sitten kun oli suljettu rasia täällä, niin syötiin 3 kappaletta. Tässä on eroa ja se on yli 60% sitten tässä näin. Tällaiset seikat vaikuttaa meidän syömiseen. Nyt tämä ruokahan näkyy nykyään joka paikassa. Tässä on meidän postista kuva. Postissa myydään näitä. Jos mennään lataamaan R-kiskaan vaikka matkakorttia, niin ei voi olla välttymättä. Siis, me ollaan karkkien ympäröipänä siinä. Rautakaupassa on tullut vastaan karkkeja ja myös apteekeissa jopa. Että tämä on se yksi näitä ruokaympäristön muutoksia. Nyt vähän lähden kokoamaan tätä. Tänä päivänä on siis hirveä määrä tämmöisiä external cues. Tämä cue, eli vihje, niin on musta liian laimea sana. Mä mielessäni käytän usein sanaa yllyke. Koska näissä esimerkiksi nähdään, ne tosiaan yllyttää meitä syömään vielä meidän huomaamattamme ja ohjaa hyvin paljon meidän syömistä. Ja tässä nyt on näitä sitten listattuna, mitä kaikkea on. Mainoksista ehkä tulee puhe vielä niin kuin myöhemmin tässä. Nämä kaikki liittyy hyvin paljon tavalla tai toisella sitten näihin energiatiheisiin ruokiin ja kaloripitoisiin juomiin. Miksi me ollaan näin alttiita tälle? Yksi selitys sille on, joka mielestäni on varsin relevantti, on se, että syöminen on pääosin automaattista toimintaa. Me emme sitä huomaa, mutta kun on tutkittu, niin hyvin paljon on automaattista toimintaa. Jos ihmiset on kysytty, kuinka monta ruokaa liittyvää ratkaisua on tehnyt päivässä, niin keskimäärin tutkimuksessa saatiin, ne ilmoitti 16. Sitten kun tutkijoiden kanssa lähti analysoimaan näitä jokaista ruokatilannetta, niin niitä löytyi yli 200 kuitenkin, mitä olin tehnyt. Mutta 16 oli jäänyt niin kuin mieleen näistä. Tälle automatiikalla on tämmöinen neurofysiologinen selityksensä. Meillä on aivoissa tämmöinen tietomuisti, jonka avulla me ajattelemme tietoisesti. Tätä puhutaan kognitiiviseksi toiminnaksi. Se on aika hidas ja vaatii ponnisteluja. Onneksi on tämmöinen toimintamuisti, jonne aivot siirtävät mielellään semmoisia asioita, jotka toistuu usein ja voidaan hoitaa semmoisella autopilotilla. Se on nopea ja vaivaton. Tilaa jää sitten tämmöiselle kognitiiviselle ajattelulle ja muuta. Esimerkiksi kun mä puhun äidinkieltä, niin se tulee toimintamuisti. Se ei tarvitse ponnistella mitään, eikä mitään kognitiivisia vaivannäköä ei tarvita. Ja ruokailu on tyypillisesti semmoinen tilanne, joka toistuu usein, joka päivä. Jokaisen ruokatilanteessa on useita valintatilanteita. Se on ollut järkevää siirtää tämmöiseen niin kuin autopilottipuolelle. Mä näytän nopeasti tämmöisen vaan, tämä tutkimus osoittaa vaan, että miten ihmiset ei ole tietoisia tästä. Tässä on useita tämmöisiä tutkimuksia, missä on ison annoksen vaikutuksia selvitetty. Keskimäärin niissä 32% enemmän syötiin aina isoista annoksista. Sitten kun heitä kysyttiin, että miten paljon he niin kuin söivät, 92% luuli syöneensä normaalisti tai normaalia vähemmän. Mutta se mikä on kiinnostavinta, kun kerrottiin tämä tulos, että nyt oli keskimäärin 32% syöty enemmän. Vielä 5% oletti, että se ei koske häntä, vaan nämä muut oli niin kuin syönyt niin kuin liikaa. Ihmisellä saattaa olla aika vaikeaa hyväksyä sitä, että tämä syöminen ei olekaan nyt ihan omissa käsissä heidän kohdallaan. Mä nyt lähestyn loppuun. Saanko minuutin vielä tässä aikaa? Mä lopetan nimittäin. Martin Kataan on kuuluisa hollantilainen ravitsemustutkija. Hän on muun muassa ollut päätekijä transrasvojen haitallisuuden niin kuin löytämisessä.
Tämä on, mä lainaan häntä haastattelussaan, jossa puhuttiin rasvoista, mutta puhuttiin myös lihavuudesta. Hän toteaa, että hiilihydraatit, rasvat ja proteiinit eivät aiheuta lihavuutta. Lihavuus johtuu ruuista, jotka on maukkaita, houkuttelevia, halpoja, mukavia ja helppoja syödä ja läsnä jatkuvasti. Ja esittää tämmöisen ajatuksen, että ottakaa tämmöinen hampurilaisateria, joka täyttää nämä kriteerit. Se on houkutteleva, maukas, halpa ja niin edelleen. Pankaa se ämpäriin nämä ainekset ja sekoittakaa ne keskenään. Mä tein tämän kotona, mä panin tehosekottimeen nämä. Niissä on edelleen samat ravintoaineet kuin tuossa ampurilaisateriassa. Ja Katahan sanoi, että toi hampurilaisateria on lihottava. Tämä ei ole lihottava, vaikka se on samat ravintoaineet. Mä maistelin tätä itse ja olen täysin vakuuttunut, että se ei voi olla lihottava, koska se maistuu paljon pahemmalta kuin kaurapuuro esimerkiksi. Kiitoksia, lopetan tähän.